ensimmäinen viesti juostiin Metelissä ja se oli maastossa ja sen jälkeen sitten myöskin vielä Reisjärvellä tämä oli maastossa, samoin sitten Ullavassa kun viesti juostiin, niin se juostiin pelkästään maastoteillä ja poluilla tämä viesti, mutta viestin nimihän oli maantieviesti ja se palautettiin sitten pikkuhiljaa maanteille ja urheilualueiden ympärille. Tällä kertaa menemme, jos näin voitaisiin todeta, niin 3. kertaa peräkkäin puolustamaan voittoa. Eli tässä on nyt 2 voittoputkea tullut vuosina 87 ja 88 ja nyt sitten jos tämä 89 voitto toteutuisi, niin se olisi 3. perättäinen ja aikaisempia perättäisiä voittojahan oli 6, eli sitten olisi 9 voittoa jo tästä maantieviestistä, kun sitä on juostu 23 kertaa, eli näin monta kertaa Ullava tässä kärjessä on miesten viestissä keikko. Se on ollut tietynlainen suola myöskin Ullavan liikunta- ja urheiluelämälle ja se on virkistänyt ja monipuolistanut sitten kaikkia näitä asioita, mitä urheiluun ja liikuntaan tulee. Toiveikkain mieli lähdetään myöskin tähän viestiin. Mukana on tulessa 2 joukkuetta. Joskus parhaina vuosina on oltu jopa 4 joukkueella mukana, mutta nyt on 2 joukkuetta mukana ja ne on saatu säilytettyä, vaikka pieniä muutoksia joukkueisiin on tullut. Ja tässä yhteydessä kertaan, että se tulee teillekin jo tiedoksi, niin ykkös- ja kakkosjoukkueiden kokoonpanot ja viestin juoksujärjestyksen. Ja ensiksi sanon aina ykkösjoukkueen viestin viejän. Ykkösjoukkue ja kakkosjoukkue siis tänään miesten viestissä Kalajoella avaaja. Ensimmäinen osuus 3 kilometriä Eero Kortetmaa, kakkosessa Juha Jääskä. Sitten toinen osuus 14-vuotiaiden poikien 1,5 kilometriä Tero Hautamäki, kakkosessa Mikko Uusipaikka. Kolmas osuus 16-vuotiaiden poikien 1,5 kilometriä edelleen Olli Jääskä ja Jarno Hautamäki kakkosessa. 4. miesten osuus 1,5 kilometriä Jukka Aho ja kakkosessa Hannu Lintilä. 5. osuus nuorten 20-vuotiaiden 1,5 kilometriä Rami Virkkala ja kakkosessa Pekka Keskivähälä. 6. osuus miesten 1,5 kilometriä Antero Kortetmaa ja kakkosessa Heikki Teerikangas. Heikki on palaamassa siis uudestaan nyt tähän leikkiin mukaan muutaman vuoden tauon jälkeen ja näin tulee värittämään uudestaan sitten ehkä tulevaisuudessa vielä juoksuareenoita. 7. osuus nuorten 20 3 kilometriä Raimo Alakorpi, kakkosessa Jari Jääskä. Ja 8. eli ankkuriosuus, se on se pitkä osuus 3 kilometriä. Pekka Jääskä päättää ykkösjoukkueen viestin ja kakkosessa Kari Aho. Tämä on siis juoksujärjestys tällä hetkellä ja todennäköisiä muutoksia ei ainakaan tämän hetkisen tilanteen mukaan ole mitään enää odotettavissa. Kiitoksia ja tervetuloa tähän tapahtumaan ja tervetuloa myöskin kannustajat kaikki. Ja silloin kun tämä viestin meno päätettiin, niin todettiin, että mennään bussilla ja perittäisiin kannattajiltakin ja kaikilta meiltä huoltoporukaltakin 10 tuommoinen oleellinen maksu, jolla sitten päässyt tuolta niin tuohon meidän pieneen auton. Litistyy tuon norpa-autojen väliin. Ullavan juoksijat tuli tällä linja-autolla ja siellä luotiin yhteishenkiä täällä autossa. Kaikki juoksijat ei ollut kuitenkaan tällä linja-autolla, tuli omilla autoillakin. Tämä maantieviesti on täällä Kalajoella. Ja sanovat, että onko se ensi vuonna Ullavassa sitten. Ullavan joukkuetta kannustamassa
vanhemmat ja nuoremmatkin. Naisten viesti alkoi justiin. Yleisöäkin aika mukavasti tullut. Ensimmäisen vaihtoon ukkosena Sievin Sisu, Tuula Erkkilä. Ja vaihto tapahtuu tuon maaliviivan jälkeen käsikosketuksella. Noin Erja Ervonen ja matkaan lähti Riikka Niemelä. Tuula Erkkilä lähetti matkaan Kirsi Vesaluoman. Numero 6 on kolmantena tässä vaiheessa ja on kyseessä Junkkari Lea Märsy. Ja numero 10 seuraavana Kokkolan Veikkojen Marjut Konu. Sitten 24 Haapajärven Kiila Pirjo Aho. 25 on seuraavana Metelin urheilijat. Sitten on 33, 1 ja 20. Siinä oli tällainen rypäs juoksijoita. Sitten tulee 23 vaihtoon Toulan urheilijat. Numero 16 on Nivalan urheilijat. 46 Nivalan urheilijat 2. 12 Pälviä Tarmo. 15 Kati jaksaa 800. Kyllä Kati jaksaa 800. Kangestuksen Kati Saare. Toiseen vaihtoon. Sievin Sisu on siinä toisena. Kannuksen 22 Sievin Sisu. Usattelu Kokkelu Neilo ja Junkkari. 24 Hopas lähettää Nari Isokäinen. Numero 25 vaihtaa siinä. Suominiemi on siinä vaihtoi numero 8, Kauppinen Pohjan Veikko. Ja Kannus siellä on tulossa. Sievi on jäänyt jonkun verran. Nyt tulee Sievin joukkue. Kannuksen ura tuli voittajana maaliin. numero 10 Kokkolan Veikko. Toisena tulee Sievi. Tuo joukkueensa kakkosena maaliin. Kokkolan joukkue se olikin eikä Sievi. Ja pronssitila mennee joukkueelle 22 Sievin Sisu ja Tarja Vesaluoma. Sievin Sisu on vasta kolmanten. Neljäntenä tulossa radalle 26 Metelin urheilijat 1, Kaija-Liisa Appelqvist. Perjala enää päästä edellä, no mennä nyt Seuraavana numero 16 tulee radalle Nivalan urheilijat. Numero 24 on tulossa. Seuraavana Haapajärven Kiilot. Tämän puolella seuraavana numero 15. Numero 12. Pälviä Tarmo. Numero 6. Kalanjoen Junkkari. Tulee todellinen kiritaistelu, jonka Haloneskan veren tytär näyttää.
Maantieviesti on alkamassa. Paikoillenne! Noin 18 joukkuetta liikkeellä. Ja Nivalan urheilijat. Hyvä, rennosti vain, sillä lailla. Terve! Yes, bye. Ja noin 100 metriä erua. Seuraava. Ketäs siinä on? Korpetmaa. Koskivähälä on aika hyvin vielä tässä. Nyt joutuu antamaan vähän periksi tuossa. Keskiojalla siinä tulee. Seuraava. Oikein pitkästi. Eero joutuu pikkusen antamaan nyt periksi tässä. Kannus menee tuolla takasuoralla. Onko lakkikin meinaa lentää? Luulee niin kuin... Eihän se Jumalakin ole suuria ajattelemassa. Hyvä Tuppi! Hyvä Tuppi, mahtavaa! Ei anna palaa loppuun asti, koita kestää! Tero! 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 Hyvä Tero! Hyvä Tero! Mennä vai!
suoraan nyt jäljessä, puolikierrosta jäljessä nyt se. Ja 12. Sä Ulla vaan jäi jonkun verran. Antti Tulasalo. Ensimmäinen, tämmönen toinen. Liikkeelle lähtevät Kolmas, neljäs, viides, ja seuraava. seitsemäs. Onkohan liian Ulla 8 on. Ja äsken Olli jo ilmeisesti. On tuommoinen 300 metriä jäljessä. Se vaiho saa. Siinä tulee ensimmäinen, otetaan kiinni. Ja sitten 4. osuudelle ja saman tien voivat valmistautua miehet. Kyllä Olli ottaa koko ajan kiinni. Saattaisi olla numero 15, ei Silven Pätkä Jyrki Hollanti, joka tässä tuli Tuo seuraavaan selkänahka aika likellä. 14, Unkari Kakkonen. Se ensimmäinen tulee. Onkohan tässä kuinka? Tässä jotka lähtevät sitten seuraavalle osuudelle. Ja heillä juostava matka se 1500 metriä. Näkyykö siellä Ollia missä? Tässä vaiheessa kun 16-vuotiaat pojat ovat tuolla puolella, niin tietämistä numero 5, Tukkujen Liikut Jani Anttonen on vetäissyt selvän eron osuudesta. Olisiko 100 metriä? Siellä Olli tulee. Siellä Jani Anttonen on. Ollilla on kirittäjiä siellä. Ja siinä tulee seuraava selkänahka taas. Mäpä kuvahan tuolta ylhäältä näkee nämä erot. Ja sieltä Olli tulee. Takasoralla justiin menee ensimmäisen vaiheen vaihteen. Joka johtaa. Se on niin vähän tullut erua lisää. Äsken oli tuossa mutkassa justi. Oho, Jukkalle tuli kova urakka nyt. 12. Ihanan urheilijat Tomi Vedetjoki. 7. Jari Kangasparve.
ottanut kiinni kyllä nyt. Joo. Jukka! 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 Jukka on ottanut paljon kiinni tällä. Jukka! Jukka! Menee! Jukka! Jukka! Hyvä! Jukka! Siellä on 2 joukkuetta. 3 joukkue. Edes Jukka on juossut hyvin. Jukka on kova veto päällä. Nyt paranee nämä tilanne paljon. Silloin vasta takasuoralla lähti nyt niin joukkueet vaihtoon. Äsken oli tuonne 300 metriä jäljessä. Täällä menee nyt vasta johtojoukkueita. Ne oli äsken tuolla. Ehti jo tämän kurvin sivupulvan joukkueelle. Ja 20-vuotiaat siis ovat niitä miehiä, jotka viimeksi tässä Onko se numero 50? Hyvä Mikko! Kokkola, mä veikkasin kyllä voit. Joo, se on paha Kokkola. Hyvä Mikko! Hyvä Marko! Marko, hyvä! Hyvä Marko! Ullava siellä tulee. Lähelle jo meidän. Ullava vaihto on aika likellä. Siellä menee kärki. Väli on pieni. Nyt ei ole enää Ullava kaukana kärjestä. Se ollaan jo samalla suoralla. Nyt lähti tuolla takasuoralla meni kärki. Tää matkaa. Ja matkassa taitaa olla joka tapauksessa Kuutonen ja Valan urheilijat. Siinä. Kortetmaa lähti nyt matkahan. Kärki menee tuossa mutkassa. Takana meni kärki nyt. Ja hän lähettää matkaan Ari Hankaniemen. Sitten lähestyy numero 7 vaihto Ylivieskan kuula Janne Pylväs. Ja lähdössä Markku Haapakoski. Numero 15 Reiselle Pilke Jari Paha. Hän lähettää matkaan Kinna Marttila. Tohtiko Tero lähtiä Numero 11 edellinen urheilija Pika Pollari. Toulampi ja Kokkola silloin rinnakkain ja
Ullava silon takana. Ja... Joo, mutta Antero on ottanut kiinni. Antero on ottanut kiinni hyvin. Tulee kyllä kova taistelu näillä. Antero on ottanut kiinni. Sillä lailla päät hiljempaa vai? Antero on ottanut juossa hyvin. Antero on ottanut kiinni. Hyvin Antero mennyt! Kortetmaa, siinä tulee aivan puhaltaa selkä. Antero on juossut erittäin. Se on takapuolella nyt. Siellä takana meni Alakorpi, sinä lähti nyt matkaan. Sopiiko samahan kuvahan jo? Joo, kyllä sopii samahan kuvahan justiin. Oliko tämä taisi olla pitempi? Kääntyvät justiin siinä. Alakorpi. Vaihtoon numero 7 Ylivieskan Tuula Markku Aaltokoski lähettää matkaa Juha Pylvää. Sitten numero 3 Kallian Tarmo Ari Hankaniemi. Viimeistä eilinen vaihto, joo. Sen pitää olla Nyt pitäisi olla niin avaa. Raimon kärjessä. Joo. Oliko? Niin. Niin tämä oli se pitempi lenkki. Rahon karjota. Missä Kari meni? Tuossa. Ja tuo. Kukas se on kakkosessa nyt ankkurina? Ne voi joutua vaihtaa. Mikä on tilanne? Minäkä muuten olisi lähtenyt, mutta kun Mikko oli muuttanut sinne asuun, niin minä kävin lähin kahtoon, miten pärjää. Minkälaiset mietteet nyt tulevalaisilla on? Hyvät! No lampi vieressä, niin nyt on. Onko Hannu kärjessä? Niin, mutta jos on eri joukkue, että mä vielä... Ei, on. Se tulee. Mahtavaa! Viitonen on kärjessä, kuka on? Nyt pitää muistaa. Kokkola tietenkin. On se Kokkola. Kokkola se on. Ykkönen, siellä on kyllä aivan rinnalla nelosen. Raimo! Raimo! Raimo kiinni! Raimo! Nyt pitäisi ruveta tulemaan. Olla aivan yhdessä. Raimo! Raimo väsyy vähän se. Raimo kangistuu.
100 metriä on nyt erua. Ja Raivo Alakorpi. Erua on liikaa. Pikkusen tuntuis niinkö sautattais. Niin, joo, niitä paino menee. Kellä? Sillä on jalaka jotenkin siellä. Ohovi tai joku. Joo, se teki paljon. Se on paras. Huutahan jo. Eikö aloitetaan? Pekka! Pekka on ottanut kovin kiinni, kun kaikki aamas on. Pekka! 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 Onko sinne? Sä pitäis peesailla tässä tuulen alla nyt. Siinä on niin paha suora tämä vielä. Pekka on nyt toisena. Pekalla menee kyllä aika keviästi vielä. Mä luulen, että tässä tulee vielä voitto. Pekka voinut vastata Kiri. Neljä on Nivala-urheilijan Timo Halonen. Kimmo Perkkiö. Noin Ylivieska maalissa. Kauppila maalissa. Sitten Viri, Aaro Takkunen. 8. Alavieska Viri. 8. Annut putos näin paljon. Maalissa. Se oli tän toinen. Joo. Joo, ei se ole mitään miestä. Ei ne ole yhtään miestä. 12 metrin urheilijat ja juoksijana Kari Akselkin. On se maantieviestin voitto ilman myyjiä, niin se on. Joo, onneksi silloin. Lämpimät onnittelut täytyy todeta, että Kokkola oli nuorilla hyvällä joukkueella. Se oli paras. Meinattiin panna teidän tahtailla, mutta kävi onneksi näin päin. Pystys sanomaan. Koska nyt kuitenkin oli, kato, se oli tietyllä tavalla sekuntipelistä. Eroa vastaan. No, jännäksi meni.
Mut se oli kyllä periaatteessa odotettavissa, kun tuossa kun tuli. Joo, kyllä mä laskeskelin, että tippaa ajaa ne kiinni. Joo. Ja tietysti se, että olisi Pekalla varmaan parempi kirimahdollisuus ollut, jos sen sai lähtiä yhtä. Mutta se olisi ollut siitä entistä taktisempi kuvio. Että kyllä Pekka toisaalta sai hyvin juostettua. Se katsoi, kun se aika ennen vastatuulta, oli vain ennen vastatuulta kiinni jo. Joo, se aika pitkään. Voittanut joukkue. Tale. No en tiedä, loppu batteri tosta akusta. Joo. Joo, siinä on paljon työtä, jos mennään. Ei sitä saa pidettyä niin ja Kokkolan tällä vierellä 10 vuotta hallittua. Niin, kato, kun ei yhtään miestä. Ei yhtään miestä. Mutta naisten miestä. Hyväkö jännitys vähän? Oli, jos se olisikin aina tuommoista. Joo. Se oli ainakin ratkia, niin yleisesti ei kilpaa. Joo. Seuratkaa sitten kuulutuksia ja muita myöhästystä. Koko porukka tuolta ykkönen vedyttelee yhtä aikaa sen takia, että myöhästyä ei saa missään. Sen seuraattaa. Kannuksen uran voitto joukkue. Henkilökohtaisten palkintojen lisäksi kannuksen ura saa neljännen kiinnityksen Keski-Pohjanmaa-lehden lahjoittamaan kiertopalkintoon. Tämä kiertopalkinto menee sille joukkueelle omaksi, joka saa 5 kiinnitystä tähän palkintoon. Joten vielä yksi kiinnitys kaivataan, niin kertopalkintoon kannuksen uran omaa. Ja tämän naisten kertopalkinnon Keski-Pohjanmaan puolesta ensin toimitti Risto Limpelä. Ja kakkonen Kokkolan Veikot ykkönen ajalla 15.27 ja juoksijat järjestämässä Marjo Kono, Mati Pettula, Mati Sarliin ja Marjo Furu. Ja kolmantena oli Sievit Sisu ajalla 15.56 juoksijat Tuula Kerkkilä, Kirsi Vesaluoma, Susanna Sikkilä ja Vesaluoma. Ensimmäisen osuuden parhaan palkinnon on rahoittanut kuljetusliike Rahkola KY ja sen saa Erja Ervonen kannuksen uraan. Ja johtaja Matti Rahkola valintaa Erja Ervoselle osuuden parhaan palkinnon. Ja Erjan aika oli 4.57. Toisen osuuden parhaan saa Kati Pittola Kokkolan Veikot aika 2.29 ja tämän on lahjoittanut Otto Lotke ja sen ohjeltaa Erkki Mehtälä. Ja kolmannen osuuden paras Satu Ekdahl, Tivalan urheilija 2.36 ja Kellosepän liike Sammalla tämän kolmannen osuuden. Ja ojentaa Alpo Siipala. Onneksi olkoon
nousujen paras oli Maarit Patanen. Nyt se ei tullut Ullavahan tämä iso pytty. Ensi vuonna koitettava Ullavassa. Sitä saa ajaa takaisin. Ensimmäisen kiinnityksen Keski-Pohjanmaa-lehden kiertopalkintoon, josta Jani Huttunen, Jarkko Verkkala, Mika Hervinen, Lauri Simojoki, Keijo Ylihukka ja Timo Sarli. Ja aika oli 47.33 oli joukkueen kokonaisaika, elikkä täällä juostiin joko hiukan kovempaa tai juostiin hiukan lyhyempi matka kuin Kälviältä. Kuka siinä? Ja Keski-Pohjanmaa-lehden kiertopalkintoon ensimmäinen kiinnitys Kokkolan Veikoille. Toinen Ullavan kilpa, ykkösjoukkue Eero Kortemaa, Tero Hautamäki, Olli Jääskä, Jukka Aho, Rami Virkkala, Tero Kortemaa, Raimo Alakoski. Joo, Erkkihän osaakin tällä. Mä otan nyt pojat tämä Tämä meni tuonne päin. No ne tulee tähän. Kolmas Lammin urheilija, ykkösjoukkue. Ja siinä juoksujärjestys Markku Järbeck, Jarkko Järbeck, Mika Olkkola, Hannu Ahola, Marko Kotila, Timo Hietala, Hannu Luja ja Kari Kangasviiri 47-41. Painoiko sä sieltä se sammuu? Joo. Siinä on se punainen näppy näkyy siellä alhaalla, niin se on kuvaa. Ja neljäs Timolan urheilija, ykkösjoukkue, Timo. Harri Jokela, Vesa Rättölä, Martti Ohistus, Markus Paula ja Timo Halonen 48-28. Nyt mä en tajua, miksei musta tuli jääkiekkoa. Jos eri seuraavia juoksee, ei se sitä kyllä tule. Se on samaa mieltä. Se on tosi Etelä-Suomessa. Totta kai nyt urheilupiirissä puhutaan nämä jutut. On se ollut. On se lehdessä. Se on ollut lehdessä. Ei siinä mitään. Ei oli se. Hesarissa ilmeisesti oli etusivulla. Ja tästä oli puhetta siitä ostamisesta meillä, niin tosiaan kaverit tavallaan joutuu maksaa siitä, koska harjoitusmatkoja ja tämmöisissä, niin ne tulee pikemään.
Timo Keskiojala, kannuksen ura 8.19. Meillä on loppujen lopuksi aika hyvä tämä kotimaisuus. Ja tämä ensimmäisen osuuden palkinnon lahjoittaja oli T-maatalous Jaki Erkkilä. Toisen osuuden paras Kokkolan Veikkojen Tuomas Purikruut 4.50, Karja 4.49. Palkinnon lahjoittanut Ojan Rauta. Siinä on makkaria. Pidäpäs vähän aikaa, mä otan nämä osuuksien parhaan. Tässä oli tuolla taululla myöskin toinen ykkösti, mutta siellä on tarkistuslaskennassa Parihoria 18. Ja palkinnon lahjoittanut KOP Kalajoki. Neljännen osuuden voittaja Risto Posio, aika 4.11. Palkinnon lahjoittanut R-kellari. Viidennen osuuden voittaja Rami Virkkala, aika 4.10. Ja palkinnon lahjoittaja Kalajoen kello. Kuudennen osuuden paras Osmo Heikkala, aika 4.13. Ja Valkeanlinnan kello oli lahjoittanut tälle osuudelle palkinnon. Sitten on kyseessä 7. osuus, paras Juha Pölväs 8.16. Ja siellä on Kalajoki oli lahjoittanut tälle osuudelle. Jankkuri-osuuden nopein on Tero Kangas, Kälviän Tarvosta aika 7.58. Ja lahjoittaja on voittajille ja Otetaan yleissilmäys vielä.